vinkkeihin. Eli mä olin laittanut siihen tämän luennon mainokseen 5 eri asiaa, mihin mä teille jaan käyttövinkkejä. Pyydän vielä, että huomioitte tosiaan sen, että jos teillä on jotain sairauksia, olette vaikka raskaana tai haluatte käyttää aromaterapiaa vaikka pienille lapsille tai muuta, niin silloin pitää aina vielä erikseen miettiä, että no onko tämä hyvä juttu myös tällaisessa tilanteessa. Eli mä oon miettinyt nämä vinkit nyt erityisesti tavallaan perusterveitä aikuisia ajatellen, koska me ei tässä ajassa ehditä ruveta erittelemään näitä asioita sen enempää, mutta siellä koulutuksissa käydään näitä asioita tosi paljon tarkemmin, että mitkä öljyt käy vaikka raskaana oleville tai pienten lasten hoitoon tai muissa tämmöisissä erityishuomiota vaativissa tilanteissa. Ensimmäinen vinkki liittyy kutiavaan ihoon. Eli jos teillä olisi vaikka, ajatellaan, että teillä on vaikka taiveihottuma tai teitä on pistänyt joku hyönteinen, purro joku hyönteinen ja te haluatte lievittää sitä kutiavaa ihottumaa, semmoista paikallisella alueella olevaa kutiavaa ihoa jollain tavalla, niin laventelin ja piparmintun eteeriset öljyt on tosi hyviä kutinan lievittämiseen. Näistä laventelin eteerinen öljy on sellainen, mitä voi käyttää myös lasten kanssa hyvin. Se on tosi lempeä eteerinen öljy. Piparmintun eteerinen öljy taas on semmoista, että sitä ei kannata käyttää alle kouluikäisten kanssa. Ja miten niitä eteerisiä öljyjä sitten voisi käyttää tässä tilanteessa, niin otetaan 1 tai 2 tippaa. 1, jos kyseessä on lapsi tai hyvin herkkä ihminen. 2 tippaa voi ottaa ihan hyvin aikuiselle. Eli joko 1 tippa laventelia ja 1 piparminttua tai sitten 2 tippaa sitä öljyä, mitä nyt valitsettekin käyttää. Sekoitetaan se 10 milliin. Se on noin semmoinen perusruokalusikallinen, eli se ruokalusikan virallinen mitta on muistaakseni 15 milliä, mutta tuommoinen niin kuin ihan lusikka, mitä yleensä syömiseen käytetään, niin ne on yleensä 10 milliä. Ja eteeriset öljyt aina pitää laimentaa ennen kuin niitä iholle laitetaan. Ihan aina, ihan minkä tahansa merkkiset eteeriset öljyt, ei ole mitään väliä, minkä merkkisiä eteerisiä öljyjä käytätte. Ihan aina pitää laimentaa. 10 milliä, 1-2 tippaa eteeristä öljyä sinne sekaan. Pohjaöljyksi käy esimerkiksi jojobaöljy, mutta se voi olla myös vaikka manteli tai kookos tai mitä jotain kylmäpuristettua kasviöljyä teiltä sitten kotoa löytyykin. Niin tuollaisella suhteella saatte tehtyä turvallisen laimennoksen joko laventelin tai piparmintun eteerisestä öljystä ja levitätte sitä ihoalueelle, sille paikalliselle alueelle, mitä te haluatte hoitaa. Toimii todella hyvin. Mä oon esimerkiksi itse sellainen ihminen, jolla iho suuttuu vähän väliä milloin mistäkin ja myös tosi herkkä hyönteisten pistoille, eli mä kutian kuin mikäkin, kun mua joku pääsee puremaan, niin laventeli ja piparmintun eteeriset öljyt on varsinkin kesällä mulle tosi tärkeitä kyllä. Tätä samaa vinkkiä voisi muuten hyödyntää, jos teillä kärtsää iho auringossa kesällä, niin toi laventelin eteerinen öljy on myös todella hyvää tämmöisiin lieviin palovammoihin, eli jos olette ollut auringossa niin, että sen jälkeen iho punottaa, niin laventelin eteerinen öljy on todella hyvästä siihen. Sitten taas, jos teillä on siis esimerkiksi monille kun tulee kylmät ilmat, niin alkaa kutiaan siis ihan koko kroppa. Iho kuivuu niin paljon, kun tulee kylmää ja pakkasta, että varsinkin nukkumaan mennessä tuntuu siltä, kun olisi nokkosilla hakattu ja ei saa unta ja raapii itteensä verille kaiket yöt. Niin silloin kannattaa tehdä tämmöinen vartaloöljy. Tähän mä suosittelen pohjaöljyksi manteliöljyä, eli tämä manteliöljy on nyt siis kylmäpuristettu kasviöljy. Ei eteerinen öljy, vaan kylmäpuristettu kasviöljy, mitä voidaan laittaa iholle runsain mitoin. Sitä myydään usein erikokoisissa pulloissa, mutta jos se teidän pullo on lasipullo ja se on 100 milliä sitä manteliöljyä, niin laittakaa sinne 10-20 tippaa laventelin eteeristä öljyä. Sekoittakaa hyvin ja ottakaa sieltä semmoinen loraus käteen ja levittäkää suihkun jälkeen kostealle iholle. Toi kostealle on tässä nyt se avainsana, eli älkää kuivatko itseänne suihkun jälkeen, vaan silleen vetäsette isommat vedet vaan iholta, keholta pois ja sitten heti siihen sen märän ihon päälle laitatte tätä vartaloöljyä, minkä tällä reseptillä teette, niin se imeytyy, se
kuiva iho, kutiava iho, se tarvii myös sitä vettä, että se imeytyy oikein kunnolla sinne se öljy, ja se saa sekä vesikosteutta että sellaista rasvakosteutta, se kutiava, kuiva vartalon iho. Niin tämä kuulostaa vähän liian helpolta ollakseen toimiva juttu, mutta mulla on niin paljon asiakkaita, jotka on tällä keinolla saanut päättyyn sen järjettömän raastavan kutinan ja sen jatkuvan öisin raapimisen, että kannattaa ihan ehdottomasti kokeilla. Toi laventelin eteerinen öljy on tässä se, mikä erityisesti poistaa sitä kutinaa, ja se mantelin ja veden yhdistelmä on se, mikä hoitaa sitä kuivaa ihoa erityisesti ja kosteuttaa. Laittaa tuohon vielä saunatakin hetkeksi päälle, että se saa kunnolla imeytyä siellä alla se öljysekoitus iholle, niin tekee todellakin ihmeitä, ja erityisesti jos tätä käyttää iltaisin, niin tuo laventelin eteerinen öljy vielä mukavasti rauhoittelee myös nukkumaan. Sitten ahdistukseen ja pelkoon liittyen on seuraavat vinkit. Tässä on muuten kuvassa laventelikasvi. Jos ei ole kaikille tuttu, niin laventeli näyttää tältä. Tähän mä halusin jakaa näitä eteerisiä öljyjä, mitä voi ahdistukseen ja pelkoon käyttää, niitä on valtavasti. Mutta mä otin tähän nyt 3 semmoista erittäin suosittua vaihtoehtoa teille esille. Eli bergamotti, laventeli ja roomalainen kamomilla. Tuo roomalainen kamomilla on eri kasvi kuin se saksalainen kamomilla, mistä tuossa oli kuva aikaisemmin. Eli tässä taas muistutus siitä, että se on myös tosi tärkeää aina katsoa, että mitä kasvia ihan oikeasti käyttää. Toi tieteellinen nimi, mitä täällä on suluissa, niin se kertoo aina sen tarkalleen, että no mikä kamomilla vaikka on kyseessä. Eli esimerkiksi kamomilloja, minttuja, ruusuja, jasmiineita on aromaterapiassa vaikka kuinka paljon erilaisia. Niillä voi olla tosi erilaiset käyttöaiheet. Ahdistukseen ja pelkoon suosittelen bergamottia, laventelia, roomalaista kamomillaa. Ja se käyttö helpoimmillaan on sitä, että jos teillä on diffuuseri, eli tämmöinen aromahöyrytin, minne laitetaan vettä ja eteerisiä öljyjä ja se diffusoi sitten, höyryttää sen tuoksun ilmaan, niin käyttäkää näitä öljyjä siellä. Esimerkiksi 3-5 tippaa kerralla ja laitatte sen päälle 15-30 minuutin ajaksi, vaikka joka aamu ja ilta tai joka ilta, jos se ahdistuneisuus on enemmän iltapainotteista. Niin nämä kaikki eteeriset öljyt on semmoisia, mistä löytyy tosi hyviä sekä tutkimustuloksia että erityisesti tosi paljon sitä niin kuin kokemusperäistä tietoa, että miten paljon nämä tarjoaa sille ihmisen mielelle helpotusta ja lievitystä ja rentoutusta ja rauhoittumista. Nämä on kaikki semmoisia eteerisiä öljyjä, mitkä sisältää runsaasti estereitä, eli esterit on nyt se kemiallinen aineosa, mitä nämä sisältää erityisen paljon, ja esterit on nimenomaan semmoisia rauhoittavia ainesosia. Jos teillä ei ole diffuuseria tai sitä ahdistuneisuutta ja pelkoa esiintyy esimerkiksi vaikka työpaikalla tai ihan missä tahansa, kun poistuu kotoa. Mä oon itse esimerkiksi ollut sellainen ahdistuja, joka ei halunnut lähteä kotoa mihinkään, koska kaupassakin aina teki niin pahaa ja sydän tykytti ja ei olisi niin kuin sietänyt olla siellä ihmisten keskellä ollenkaan. Niin tämmöiset inhalaattorit on tosi helppoja ottaa mukaan esimerkiksi työpaikalle tai kouluun tai liikennevälineisiin tai ihan minne tahansa. Eli niihin ei tietenkään voi ottaa mukaan sitä diffuuseria, sitä on hankala kiikuttaa mukana, mutta tämmöinen inhalaattori on helppo ottaa mukaan ihan mihin tahansa. Se ei häiritse silloin se tuoksu ketään muuta ja sitä pystyy käyttämään tosi huomaamattomasti. Tässä kuvassa näkyy paremmin tuo inhalaattori, eli sen sisälle tulee tämmöinen vanuputki. Se on vähän niin kuin mini-pieni tampooni ja siihen vanuputkeen vanupuikkoon tiputellaan niitä eteerisiä öljyjä. Esimerkiksi niitä 3, mitkä luki tuossa aikaisemmassa diassa, niin tähän se imee se vanu ne eteeriset öljyt. Sitten tämä on ontto tämä puikko, niin se tulee tämä vanu tänne metallikuoren sisälle. Laitetaan korkki kiinni ja tässä tämän puikon päässä sekä täällä alareunassa on reikiä. Eli kun hengittää, niin ilma kulkee tämän puikon läpi ja saa niitä eteeristen öljyjen aineosia hengityksen kautta kehoon vaikuttamaan. Voi ihan ottaa muutaman syvän hengityksen ja esimerkiksi tehdä niin, että olette ehkä kuullut tästä 4-7-8 hengityksestä. Eli lasketaan 4, kun hengitetään sisään, lasketaan 7 ja pidätetään sen aikaa ja lasketaan 8 ja puhalletaan ulos.
Tämä on tämmöinen rauhoittava, hermostoa rauhoittava hengitystapa, eli se pitkä uloshengitys on se, mikä erityisesti rauhoittaa ihmistä. Niin tämmöisen inhalaattorin tai sitten tekee sitä siinä diffuuserin tuoksussa, niin pystyy tosi hyvin yhdistämään just esimerkiksi hengitysharjoituksiin silloin, kun on tarkoituksena lievittää ahdistuneisuutta tai pelkoa. Tässä diassa oli vielä makea appelsiini, mitä on tutkittu erityisesti tuohon pelkoon tosi paljon. Eli makean appelsiinin eteerisellä öljyllä on tuoksutettu esimerkiksi hammaslääkäriasemien odotushuoneita ja on saatu tutkimuksissa selville, että silloin ihmiset pelkää siellä paljon vähemmän. Mä oon itsekin tämmöinen hammaslääkärikammonen ihminen, niin tasan tarkkaan mulla on aina jotain öljyjä siellä hammaslääkärissä mukana, että mä siellä pärjään, mutta se voisi olla mikä vaan paikka, minne kaipaa sitä apua. Niin voi ottaa tämmöisen inhalaattorin mukaan. Makea appelsiini on pelkoon erityisesti tosi hyvä, ja se on tosi hyvä myös lapsille. Se on sellainen lempeä. Itse asiassa ne kaikki 3, mitä oli tuossa aiemmassakin diassa, eli laventeli, bergamotti ja roomalainen kamomilla, ne sopii myös lasten pelkoihin. Kyllä ne on sellaisia lempeitä öljyjä. Et lapsille vaan pienemmät annostukset aina kuin aikuisille. Niin, näistä löytyy kaikista paljon näitä tutkimuksia, että miten on eri tilanteissa tutkittu sitä, että ihmisillä laskee pulssi, laskee verenpaine, syljen kortisolipitoisuus laskee, eli kortisolia erittyy sylkeen silloin, kun ihminen pelkää. Niin tosi hyviä tutkimuksia siitä, että miten se eteerisen öljyn hengittäminen, inhalointi helpottaa ihmisten oloa tosi paljon. Tällaiseen inhalaattoriin voi laittaa esimerkiksi 10 tippaa eteeristä öljyä, voisi olla aikuisella vaikka 10 tippaa appelsiinia ja 3 tippaa laventelia. 15 tippaa on aika lailla maksimi. Voitte aloittaa paljon pienemmälläkin määrällä, jos olette hyvin herkkiä tuoksuaistinne kanssa, hajuaistin kanssa. Eli ei ole mikään pakko laittaa myöskään noin paljon. Ja sitten varsinkin lapsille, tämä sopii kouluikäisestä alkaen käyttöön tämmöinen inhalaattori, niin lapsille laitetaan aina vieläkin pienempiä määriä niitä eteerisiä öljyjä sinne. Sitten keskittymiskyvystä. Tämä on sellainen aihe, mistä kysytään jatkuvasti enemmän ja enemmän. Ja mä olin itse asiassa viime viikolla tosi hyvällä luennolla myös, missä puhuttiin nimenomaan ADHDsta, mutta myös, vaikka ei olisi ADHD-diagnoosia tai epäilyäkään siitä, mutta kaikilla voi silti olla tarvetta keskittymiskyvyn joko boostaamiselle tai olemisen rauhoittamiselle, niin aromaterapiasta löytyy siihen myös tosi paljon apua ja siitäkin on paljon tutkittu. Mä oon piirtänyt tähän nämä nuolet kuvaamaan sitä, että jos halutaan lähteä hakemaan tukea keskittymiskyvylle, niin pitää ensin miettiä sitä, että onko tarpeen virkistää ihmistä, antaa ihmiselle potkua, terävöittää sitä ihmisen olemusta, vai onko tarkoitus viedä ihmistä alaspäin, rauhoittaa sitä ihmistä, että se jaksaa keskittyä, että se pystyy pysähtymään jonkun yhden asian äärelle. Eli tosi erilaisia eteerisiä öljyjä suosittelisin näissä niin kuin erilaisissa tilanteissa, ja ensin pitäisi aina miettiä sitä, että kumpaan suuntaan me yritetään sitä ihmistä viedä, että yritetäänkö me vähän niin kuin potkaista sitä keskittymiskykyä ja työtehoa päälle, vai rauhoittaa ihmistä. Ja jos me ollaan viemässä ihmistä tavallaan ylöspäin, eli potkaisemassa, niin rosmariinin eteerinen öljy on ihan älyttömän suosittu työskentelytehon tämmöinen nostaja ja muistin virkistäjä ja semmoinen fokuksen tuoja ihmiselle. Mä sanon sitä aina, että rosmariinin eteerinen öljy on potku perseelle. Että se on sellainen, että hei nyt keskityt tähän hommaan, teet tämä, nyt, että se antaa sitä drivea ja potkua. Ja varsinkin, jos on vaikka tosi vaikea saada itsensä aamulla sängystä ylös tai muuten jotenkin kaipaa tämmöistä tehostamista itsellensä, niin rosmariinin eteerinen öljy toimii tosi hyvin. Toisena sitruunan eteerinen öljy. Se on semmoinen, mitä on tutkittu esimerkiksi, on sellainen tutkimus, että koululaisten oppitunteja on tuoksutettu sitruunan eteerisellä öljyllä ja on huomattu, että koetulokset paranee, eli se auttaa keskittymään. Ja ihan jo silläkin, että jos mietitte, että miten paljon mukavampi on olla, jos huoneessa tuoksuu raikkaalle, jos huoneessa tuoksuu hyvälle, niin ihan jos silläkin on mun mielestä niin loogista, että miten paljon voidaan saada niin kuin vaikka sitten keskittymiskykyä tai työtehoa tehostettua eteeristen öljyjen avulla. Sitten taas jos on tarkoitus viedä ihmistä alaspäin, niin vetiver, joka on sellainen oikein tumman ja raskaan ja maallisen ja sellainen vähän multaisen tuoksunen eteerinen öljy,
Niin se on semmoinen, mikä saa niin kuin oikein sen olotilan painumaan alas, että hei, että nyt niin kuin pysytään paikallaan, nyt hengitetään, nyt ollaan täällä, tässä, läsnä, keskitytään asioihin. Niin vetiver on oikein sanoa, että nyt, niin kuin niin kuin, jos on liikaa semmoista hälinää päässä ja kihinää ja kähinää ja ei pysty keskittyä ja olemaan paikallaan, niin tämmöisessä tilanteessa me halutaan tuoda ihmistä alaspäin. Vetiver on aivan loistava siihen. Sen tuoksu on aika erikoinen. Se on tosiaan hyvin sellainen maallinen, joillain tulee siitä mieleen kellari ja se on tosi semmoinen tumma tuoksu, mutta sen kanssa voi sekoittaa jotain muuta, eli ottaa sitä vaikka tipan pari ja sille kaveriksi taas jotain appelsiinia tai jotain muuta tämmöistä miellyttävämmän tuoksusta eteeristä öljyä, jos se pelkkä vetiver tuntuu vaikealta. Tai sitten esimerkiksi bergamottia, mikä taas on sitrushedelmä. Sen tuoksu on monille tuttu Earl Grey teestä. Eli se on tosi sellainen miellyttävä lempeä tuoksu myös ja tosi hyvä rauhoittamaan ihmistä ja tuomaan alaspäin. Niin nämä on semmoisia, mitä voi käyttää silloin, kun meidän pitää saada sitä ihmistä tavallaan tuotua alaspäin. Tosi tärkeää on huomioida se, että käytetään matalia annostuksia. Eli mikä tahansa tuoksu muuttuu stimuloivaksi, jos meillä on tiettäkö sellainen järjetön döfis niin kuin huoneessa, että siellä on niin paljon sitä eteeristä öljyä ilmassa, että siitä tulee vaan pää kipeäksi ja huono olo ja niin kuin kroppa menee ja hajuaisti ihan kierroksille siitä. Eli matalaa tuoksutusta, semmoista niin kuin järkeviä annoksia, niitä eteerisiä öljyjä käytetään. Niin kuin aromaterapiassa enemmän ei ole enemmän. Eli aromaterapiassa enemmän on huono. Pysytään niin kuin aina niissä niin kuin matalammissa annostuksissa, erityisesti kun psyykea hoidetaan, niin silloin saadaan parempia tuloksia. No miten sitä eteeristä öljyä voi käyttää silloin, kun me halutaan sitä keskittymiskykyä tehostaa? Voidaan lisätä sitä tippaa esimerkiksi tuoksukivelle, eli tuoksukivet on sellaisia valkosavesta yleensä valmistettuja pieniä huokosia esineitä, mitkä kun niihin tiputtaa tipan eteeristä öljyä, niin ne imee sen itseensä ja sitten ne pikkuhiljaa siitä luovuttaa sitä tuoksua siihen lähelle. Eli esimerkiksi vaikka työpöydällä voisi hyvin olla tämmöinen tuoksukivi ja siihen laittaa sitä keskittymistä helpottavaa tuoksua. Se voisi ihan hyvin myös olla ihan vaikka siis paperinenäliina, mihin sitä tiputtaa. Se tuoksukivi on vaan kivan näköinen, mutta ihan yhtä hyvin se voi olla tippa paperinenäliinalle ja haistelee siitä tai pitää sitä jossain siinä lähellä, että saa sen tuoksun siitä. Tämmöisen keskittymissekoituksen voisi tehdä myös inhalaattoriin, valita esimerkiksi 2 eteeristä öljyä nyt sen käyttötarkoituksen mukaan. Toi GTT tarkoittaa tippaa, eli laittaa 4 tippaa toista ja 4 tippaa toista öljyä sinne inhalaattoriin. Niin voi ottaa silleen vaikka just johonkin kouluun tai töihin tai minne vaan mukaan ne keskittymistä tehostavat tuoksut. Tai sitten laittaa diffuuseriin. Taas se 15-30 minsaa riittää ihan tosi hyvin ja pidetään se annostus tosiaan matalana. Eli aina jos diffuuseria, eli tämmöistä aromahöyrytintä käyttää, niin pidetään sitä päällä vaan 15-30 minsaa maks tunti ja sen jälkeen pistetään se pois. Ja laitetaan se sitten vaikka myöhemmin päivällä uudestaan päälle, mutta se ei hyödytä mitään pitää sitä jatkuvasti päällä, siitä on ennemminkin vaan haittaa. Ja kaikki tietää tämmöisen ilmiön, että kun menette vaikka johonkin, mihin te nyt sitten menisitte, tulisitte vaikka tänne mun työhuoneelle, niin te huomaatte heti, että oho, että kylläpä täällä on voimakas tuoksu. Mutta sitten kun te olette ollut täällä vartin verran, niin te ette enää huomaa yhtään mitään tuoksua, koska teidän nenä on tottunut siihen niin hyvin jo. Sama kun te menette vaikka johonkin kauppaan, missä myydään suitsukkeita tai hajuvesiä tai jotain muuta tämmöistä, niin sen niin kuin huomaa silloin, kun sinne menee, mutta sitten kun siellä on kauemmin siellä tilassa, niin nenä alkaa tottua siihen hajuun. Niin kun käytetään sitä diffuuseriakin aina vain jonkun aikaa päällä, niin sitten meidän nenä saa taas sen tauon ja sitten me saadaan ne hyödyt siitä tuoksusta taas, kun laitetaan myöhemmin se diffuuseri uudelleen vasta päälle. Viime viikolla olin tosiaan tämmöisen Jonathan Benavidesin luennolla ja hän siitä ADHDsta esitti tämmöisen tosi mielenkiintoisen vinkin, minkä halusin myös teille jakaa. Eli jos teillä on jotain tiettyjä eri toimintoja, mihin te haluatte sitä tukea, niin tavallaan ohjelmoi itselleen aina yhden tietyn eteerisen öljyn jokaiseen toimintoon. Se voisi olla niin, että vaikka jos te opiskelette sekä nyt vaikka matematiikkaa että englantia, niin käyttäisitte sitruunan eteeristä öljyä aina silloin, kun te opiskelette matematiikkaa, ja rosmariinin eteeristä öljyä aina silloin, kun te opiskelette englantia.
niin silloin kun te pistätte sen tuoksun tuoksumaan ja te olette sitä jonkun aikaa tehnyt, niin teillä alkaa aivot automaattisesti sen tuoksumuiston takia mennä siihen tilaan, että hei jes, joo, nyt muuten opiskellaan matikkaa, tai nyt muuten opiskellaan englantia, tai nyt muuten istutaan tietokoneella ja tehdään hommia eikä hökelletä jotain muuta. Eli ohjelmoidaan tavallaan itseämme tuoksujen avulla, ehdollistetaan, että nyt kun tämä tuoksu on täällä, niin minä teen tiettyä asiaa. Todella tehokasta, kannattaa ehdottomasti kokeilla. Se voi liittää ihan mihin tahansa asiaan samalla lailla, mutta tällä luennolla se tuli erityisesti ADHD:hen liittyen. Se voisi olla myös niin, että jos ei vaikka omista monia eteerisiä öljyjä, niin opiskelulle ylipäätään on joku tietty eteerinen öljy, ja sitten on toinen eteerinen öljy vapaa-ajalle. Silloin kun tuoksuu tämä, silloin minä työskentelen, keskityn tähän hommaani, ja kun tuoksuu se joku toinen, niin silloin mulla on vapaat. Tai silloin on vaikka aika mennä nukkumaan, tai mikä se onkin, mitä me siihen halutaan yhdistää. Niin tuoksuilla me voidaan ohjelmoida itseämme tosi paljon. Sitten kuukautiskivut. Näistä löytyy myös useita erilaisia tutkimuksia, ja mä oon tähän nyt tämmöisen 2012 vuoden tutkimuksen perusteella tehdyn reseptin teille laittanut. Voitte sitten napata vaikka kuvan, tai tosiaan nämä diat tulee teille myöhemmin myös sähköpostiin. Eli tässä sekoituksessa on 2 tippaa laventelia, 1 tippa meiramia ja 1 tippa muskatellisalviaa. Korostan vielä, että nimenomaan muskatellisalviaa, koska salviaöljyjäkin on erilaisia, niin se on nyt nimenomaan muskatellisalvia, eli salvia sclarea, mitä me halutaan käyttää kuukautiskipuihin. Ja 5 milliä joko jojobaöljyä tai pohjavoidetta. Pohjavoiteella tarkoitan esimerkiksi jotain luonnon kosmetiikkavoidetta, mihin sekoitatte ne eteeriset öljyt. Tätähän voisi tehdä vaikka 4-kertaisen satsin myös vaikka johonkin pulloon purkkiin valmiiksi, ettei tarvitse joka kerta tehdä uutta settiä, tai 10-kertaisen satsin valmiiksi, että sitä on sitten, kerrotte tuosta vaan haluamallanne numerolla, että kuinka isoa satsia olette tekemässä. Mutta tämä on todella tehokkaaksi ja hyväksi todettu kuukautiskipuihin auttava öljysekoitus. Ehdottomasti nimenomaan, että laimennetaan siihen jojobaan, tai se voi olla se kookos tai manteli tai taas mikä vaan muukin se pohjaöljy. Eli sillä hierotaan alavatsaa, alaselkää kuukautiskipujen ehkäisemisen ja hoidon ajatuksella. Mun oma kokemus on se, että mä käytän tätä alavatsan ja alaselän alueelle hieroen jo 2-3 päivää ennen kuin kuukautiset alkaa. Eli samalla lailla kuin kipulääkkeitä suositellaan käytettäväksi jo ennaltaehkäisevästi, että ne auttaisi paremmin, kun ne blokkaa tietyt, onko ne sitten, että ne blokkaa tietyt entsyymit siellä kehossa, kun niitä käyttää jo ennaltaehkäisevästi. Niin jos teillä on kuukautiskierto ja te haluatte kuukautiskipujen hoitoon kokeilla jotain, niin kokeilkaa niin, että aloitatte, jos pystytte arvioimaan, niin jo ennen kuin ne kuukautiset alkaa ja jo ennen kuin ne kivut alkaa, niin alatte vaikka 3-4 kertaa päivässä levittää alavatsalle ja alaselkään hieroin jonkun aikaa tätä sekoitusta. Niin itse olen saanut tosi hyviä kokemuksia tästä. Mulla on aina ollut tosi kovat kuukautiskivut ja olen joutunut käyttämään tosi vahvoja särkylääkkeitä niihin, mutta nykyään pärjään ihan perusburanan kanssa, kun käytän myös tätä sekoitusta. Niin tosi hyvä ohje kannattaa ottaa talteen ja käyttöön. Sitten IBS, eli ärtyneen suoren oireyhtymä. Tähän mä halusin ottaa tämmöisen apteekkivalmisteen, mitä on nyt tullut Suomessakin markkinoille, eli tämmöinen kuin Colonmint ja toinen tuotenimi oli Colpermin, niin apteekeista löytyy piparmintun eteeristä öljyä sisältäviä kapseleita. Ja eteeristen öljyjen sisäinen käyttö on vähän sellainen kuuma peruna, että jotkut sanoo, että eteerisiä öljyjä ei missään nimessä saa käyttää sisäisesti ja toiset taas käyttää niitä ihan miten sattuu. Itse haluaisin, että niistä ruvettaisiin puhumaan silleen järkevällä tavalla, eli kyllä eteerisiä öljyjä käytetään sisäisesti ja niitä voi käyttää sisäisesti, mutta pitää tietää mitä tekee. Missään tapauksessa eteerisiä öljyjä ei käytetä sisäisesti niin, että niitä lisätään tippa pari johonkin vesilasiin. Se on aivan täysin pöhköä hommaa. Älkää tehkö niin, älkääkä uskoko ihmisiä, jotka teitä yrittää ohjata niin tekemään. Eteeriset öljyt ei liukene veteen. Se eteerinen öljy kelluu silloin veden pinnalla ja menee ihan sellaisena limakalvoille ja on hyvin potentiaalinen aiheuttamaan erilaisia ongelmia ja vaurioita sitä kautta. Eli tässäkin tämä piparminttuöljy on laimennettu tuonne kapseleiden sisään.
En tiedä, onko siellä kasviöljyä vai mitä, mihin se on laimennettu, mutta näissä on tutkittu turvallinen annostus ja mä oon kuullut todella monilta, että nämä auttaa niihin ärtyneen suolen oireyhtymän oireisiin todella hyvin. Eli eteerisiä öljyjä, jos te ette ole opiskellut aromaterapiaa ja sanoisinko, että aika pitkälle, niin älkää käyttäkö omin päin sisäisesti, käyttäkää ennemmin tämmöisiä valmiita valmisteita. Näistä on saanut todella monet hyötyä ja näissä on se tutkittu turvallinen annostus takana. Ärtyneen suolen oireyhtymä monilla pahenee stressin myötä, niin se miten voi sitten taas itse käyttää eteerisiä öljyjä siihen tilanteen helpottamiseen on hoitaa sitä stressiä. Neroli on appelsiininkukka, sitten mandariini ja roomalainen kamomilla. Nämä on kaikki erittäin hyviä eteerisiä öljyjä stressin hoitoon ja näitä kun käyttää ja koittaa pitää sitä mielialaa hyvänä ja totta kai ruokavalio ja tämmöiset asiat on varmasti itsestään selvää, miten tärkeitä ne on ihmisille, jotka tätä sairastaa, niin se stressin hoito eteeristen öljyjen avulla on tosi tehokas keino myös sen tilanteen helpottamiseen. Miten näitä esimerkiksi voi käyttää? Niitä voi käyttää kaikkia diffuuserissa, huonetuoksuna, inhalaattorissa, mutta myös esimerkiksi niin, että lisää 1 tipan jotain noista eteerisistä öljyistä 10 milliin pohjaöljyä ja hieroo lempeästi sitä vatsan aluetta. Lopuksi pasee loput siitä öljystä rintakehälle, että siitä pääsee myös tuleen sitä tuoksua hyvin nenään ja sitten vielä laittaa kädet näin kasvojen eteen, kun niissä käsissä on sitä öljysekoitusta vielä jäljellä ja hengittelee taas vaikka sitä 4, 7, 8 hengitystä jonkun aikaa, että saa myös sitä niin kuin stressiä laskettua alaspäin. Tosi usein IBS on sellaisilla ihmisillä, joilla kehossa tuli on tosi voimakasta ja siihen liittyy yleensä esimerkiksi voi olla perfektionismia, stressiä, äkkipikaisuutta, jotain tämmöistä voimakasta tuleen ilmenemistä kehossa. Niin kun saadaan sitä niin kun ihmistä rauhoitettua myös psyyken kannalta, niin saadaan usein hyviä tuloksia myös siihen suoliston hyvinvointiin. Siinä oli noi vinkit, mitä mulla oli teille jakaa. Haluan vielä sanoa, että aromaterapia ei ole vain eteerisiä öljyjä, vaikka nyt käyttövinkit olikin nimenomaan eteerisiin öljyihin liittyen. Eli myös hydrolaat, eli kasvivedet, sitten noi erilaiset kylmäpuristetut kasviöljyt, eli pohjaöljyt, ja sitten monet erilaiset kasviuutteet on tosi tärkeitä asioita aromaterapiassa. Ja kaikkia näitä opiskellaan myös sitten syvemmin siellä modernin aromaterapian peruskoulutuksessa esimerkiksi tai muilla kursseilla. Mun sivuilta löytyy blogi, eli www.rohtomieli.fi. Sieltä löytyy muun muassa hydroista. Sitten lemmikit on sellainen asia, mistä usein kysytään, että voiko käyttää eteerisiä öljyjä, jos on lemmikkejä. Löytyy useita eri kirjoituksia turvallisuuteen liittyen, niin kannattaa käydä, jos aromaterapia kiinnostaa, ja niin kuin teitä varmaan kiinnostaa, koska täällä luennoilla olette, niin kannattaa käydä lukeen tuota blogista. Siellä on paljon erilaisia tekstejä, niin saatte jo tosi paljon ihan ilmasta lisätietoa näihin aiheisiin liittyen. Tässä kuvituksena meidän rakas nöffimme Ruska. Ja kyllä itsekin käytän eteerisiä öljyjä kotona, vaikka meillä on koira. Eli se onnistuu kyllä turvallisesti, kun vaan pitää tietyt asiat mielessä. Kannattaa käydä sieltä blogin puolelta lukemassa. Sitten vielä, mulla on tulossa nyt 6, 7, 8 modernin aromaterapian peruskoulutusta vielä tänä vuonna. Ne kaikki keskittyy tähän kevään ja kesän ajalle, ja sitten menee ainakin vuosi, että alan pitää seuraavia. Eli mitä siellä modernin aromaterapian peruskoulutuksessa saa? Se on siis 2-päiväinen kurssi. Siellä saa 40 sivua kirjallista kurssimateriaalia ja siellä tulee yli 150 vinkkiä eteeristen öljyjen käyttöön. Eli tässä te saitte nyt 5, siellä tulee aika paljon enemmän sitä settiä ja käydään tosi paljon erilaisia eteerisiä öljyjä läpi. Siellä tulee kaikki tärkein perustieto turvallisesta aromaterapiasta, myös niistä hydrolaateista ja kasviöljyistä. Eli nimenomaan se turvallisuus ja tiede ja kemia edellä mä opetan siellä, että ihmiset osaisivat käyttää eteerisiä öljyjä oikein ja tehokkaasti ja hyödyllisesti ja niin, että niistä saadaan ne hyvät vaikutukset, mutta minimoidaan ne mahdolliset haittavaikutukset. Toki puhun myös aina, koska itse olen tosi kiinnostunut siitä hengellisestä puolesta, niin puhun aina myös siitä puolesta, mutta tavallaan se kaikki pohja on sieltä tieteen puolella, että varmasti ollaan turvallisessa käytössä. Uutena juttuna näillä kursseilla saa nykyään myös bonuksena tämmöisen ilmaisen reseptivihon, mihin mä olen lisännyt
kaikki mun lemppari tuoksusekoitusreseptit, erilaisia vartaloöljyreseptejä, kipuöljyreseptejä, muita kaikkia erilaisia valmiita reseptejä, mitä voitte kokeilla.